Check it out, Asfalttisoturi TV-osa. Ties kuka pystyy pitämään lukuun, näitä on niin paljon. Tällä viikolla tapahtuu kaikkea jännää. Me ollaan Virginoilissa, me ollaan Kannunkulmassa, Kari Koiran kanssa siis tietenkin, kenestä muustakaan mä puhuisin. Me ollaan Jyväskylän Braassa, sitten Asfalttisoturi a.k.a. Rudolf on yksi myös Itä-Helsingin kuumimmassa, voisiko sanoa ehkä sivistyksen kehdossa, Fantasy Club Itäkeskus, siellä mistä kaikki alkoi. Sitten on myös Katin Kaala tulos tietenkin ja kaikkea semmoista mageeta. Check it out, barabim barabum. Tänään täällä on Free Rap maskotissa, hostina, tietenkin itse Solonen. Moro. Moro. Mikä meininki? Ihan hyvä. Sitten meillä on tietenkin Jordan Rock täällä näin, se ei pääse kuvaan. Se ei nyt vaan pääse kuvaan. Kaikki voi päästä, halukkaita on liikaa. Tsekkaa Asfalttisoturi TV:t. Tuu tää viikon keikoille. Uut biisiä, ehkä video tulos tossa. Ken tietää milloin. Kannattaa olla varovasti, tontut käyt kurkki.